Terve! Mä oon Tuomas Kuutiomediasta ja tänään me puhutaan hieman livestriimauksesta. Nykyään me voidaan helposti livestriimata kännykällä, tabletilla tai tietokoneella, missä on webkamera. Yleensä nämä välineet toimii tosi hyvin silloin, kun tehdään videota, jossa tuo esiintyjä käy vuoropuhelua katsojan kanssa. Se, mitä Kuutiomedia tekee, on, että me kuvataan tapahtumia, seminaareja, koulutuksia, jossa on ihmisiä katsomassa. Ja esiintyminen on suunnattu pääasiassa niille ihmisille. Video on tapa, jolla tämä tapahtuma levitetään sitten eteenpäin maailmalle ja tallennetaan arkistoon. Live-tapahtumissa striimaaminen ei ole yleensä kovin käytännöllistä kännykän kanssa, koska kameraa ei saa kauhean lähelle tuota puhujaa. Ja samalla sitten myös kännykän mikrofoni jää kovin kauaksi puhujasta, jolloin ääni jää kaikuisaksi tai epäselväksi. Myös PowerPointien kuvaaminen on hankalaa sillain, että niiden kuva välittyisi laadukkaana eteenpäin internettiin. Onneksi meillä on tähän ratkaisu. Kuvataan jalustalla, käytetään kunnon mikrofoneja puhujille, käytetään äänentoistoa. Nämä ei ole siis PA-kaiuttimet, mutta ne oli vaan tässä lähellä helposti kuvattavissa. Ja laitteita, jolla tietokoneen kuva saadaan ryöstettyä tietokoneen ja videotykin välistä niin, että sama kuva, joka näkyy yleisölle screenillä, näkyy myös internetissä laadukkaana HD-versiona. Seminaarit kuvataan yleensä kolmella kameralla, jotta saadaan pidettyä puhujat hyvin kuvissa ja kuvakerrontaa vähän vaihtelua. Puhelimella ei voi käyttää kuin yhtä kameraa kerrallaan. Kameroista kuva siirtyy sitten meidän kuvamikseriin ja videolähetysjärjestelmiin, jotta tätä pakettia me kutsutaan videotaikalaatikoksi. Siitä videotaikalaatikosta videostriimi lähtee sitten internetin ylitse YouTubeen tai Facebookiin tai johonkin muuhun videolevityspalveluun. Tätä on siis livestreaming. Jos sinulla heräsi kysymyksiä aiheesta, niin laita viestiä alle, kirjoita sähköpostia tai soita minulle puhelimella. Numero on tässä. Minä olen Tuomas Jaakkola Kuutiomediasta. Oikein hyvää työpäivän jatkoa teille.